Tintti täällä taas, hyvää päivää. Nyt kerronkin teille kultasaksisen ravun tapauksesta. Se muuten olikin seikkailu, jonka aikana tapasin kapteeni Haddockin ensimmäisen kerran. Mutta Milloo, mitä sinä nyt taas olet tehnyt? Tunkea nyt kuonosa tuolla tavalla vanhaan ruosteiseen peltipurkkiin. Etkö sinä jo vähän kerrassaan voisi lopettaa tuota roskien tonkimista? Sinähän voit vaikka loukata itsesi tai saada ruokan myrkytyksen kaiken maailman ruoan tähteistä. Jos tyyli ei ala muuttua, niin minun ei auta muu kuin pistää sinulle kuono koppa. Toivottavasti ymmärrät lopettaa sitä ennen. Hei, mutta tuolla ravintolan terassillahan istuvat DuPont ja DuPont. Tarjoilija, saisimmeko vielä yhdet oluet? Kiitos. Tintti, hauska nähdä sinua. Niin, ilo on kokonaan meidän puolellamme, siis tässä näkemisessä. Herrat ovat niin hyvät. Kippis! Hauskaa nähdä teidätkin taas pitkästä aikaan. Kuinka surisee? Oikein hyvin. Saimme juuri hyvin tärkeän tehtävän. Niin, etten sanoisi, että tärkeämpää tuskin onkaan. Ahaa, kertokaa toki. Katsos, mitä tässä lehdessä lukee. Varokaa väärennettyjä 20 frangin kolikoita. Etten sanoisi, niin juuri. Se on tämä juttu, joka meidän on selvitettävä. Vai niin, mutta kuinka nuo väärennetyt kolikot voi tunnistaa? Meille ammattilaisille se on hyvin helppoa. Tarjoilija, saammeko maksaa? 7,65, kiitos. Jaha, siinä on 20. Olkaa hyvä. Tavalliselle ihmiselle väärennöksien tunnistaminen voi olla vaikeaa. Anteeksi, herra. Kun minä Anteeksi, herra. Mitä nyt? Anteeksi, todellakin. Minähän taisin antaa teille väärennetyn kolikon. Anteeksi, ei todellakaan ollut tarkoitus. Kas tässä, hyvä mies. Tämä on aito. Kiitos. Mutta sinähän, Tintti, voit tulla käymään meille. Tutustua sitä aineistoon. Mielelläni. Oho, olenkohan koskaan nähnyt tällaista sekasotkua missään muualla. Papereita ja kansioita, hujan hajan. Mihin sinä panit ne paperit? Minä? Sinunhan niistä piti huolehtia. Hei, mitä teillä on tuossa laatikossa? Ne ovat rikospoliisin lähettämiä tavaroita. Löytyivät jonkun hukkuneen taskusta. Nuo kolikot ovat kaikki väärennettyjä. Tätä paperin palaa minä tarkoitin. Odottakaa, tulen aivan heti takaisin. No mikä siihen Tinttiin nyt meni? Mennään mekin. Tarkoitan, seurataan häntä. Mikä hätänä, Tintti? Se hukkuneen taskusta löytynyt paperin palanen oli repäisty säilykepurkin etiketistä. Ja se säilykepurkki oli äsken tässä roskakorissa. Ei, se on kadonnut. Ehkäpä tuo roskien tonkia on sen ottanut. Juu. Anteeksi, saammeko vilkaista säkkiin ne? Ei, täällä on vain palautuspulloja. Ei löydy mitään rapusäilykepurkkia. Mitä he halusivat? Jonkun rapupurkin. Vähänkä hulluja koko lemppa. Rapupurkin. Jaha. Hienoa olla taas kotona, Milloo. Täytyykin heti tutkia tätä etiketin palasta hieman tarkemmin. Tähän on kirjoitettu jotain melkein mahdotonta lukea, kun vesi on liottanut kirjaimia. Täytyy ottaa suurennuslasi. Mutta Milloo, mistä sinä olet saanut tuon luun? Menitkö sinä taas tokimaan sitä roskakoria? Älä ikinä tee sitä enää. Kuuletko? Mihin se paperi nyt joutui? Minähän panin sen tähän pöydälle. Kun minä pelästyin. Sehän oli vain ristiveto, joka paiskasi oven kiinni. Se varmaan lennätti paperinkin jonnekin. Siellähän se onkin, lattialla. Katsotaanpas. Ei. Minä tänne tulee ihan pöhkyksi. Minähän pistin suurennuslasini tähän aivan äsken. Milloo, oletko sinä ottanut sen? Täällähän se onkin. Katsotaanpas. K. A. R. Ja sitten tuossa on J. Karabudjan. Sehän on armeenialainen nimi. Ei, tästä en tule hullua hurskaammaksi. Eihän tässä ole päätä eikä häntää. Apua, apua! Mikä se oli?
Kuulosti aivan vuokraemänän ääneltä. Mitä täällä tapahtuu? Tänne tuli joku japanilainen tai kiinalainen, jolla oli kirje herra Tintille. Sitten tuli auto, josta syöksyi 3 miestä sen japanilaisen tai kiinalaisen kimppuun. Kun huusin apua, he uhkasivat minua suurella revolverilla. Oh, kuinka hirvittävää. Sitten ne sulloivat sen japanilaisen tai kiinalaisen autonsa ja ajoivat tiehensä ja veivät sen herra Tintin kirjeen. Säilykepurkki, hukkunut merimies, väärennetyt kolikot ja karabudjan. Sitten on kirje, japanilainen ja vielä ihmisryöstö. Minkälainen palapeli näistä osista oikein hahmottuu? Halo? Se hukkunut mies on nyt tunnistettu. Hän oli Herbert Davis. Kuului miehistöön karabudjan nimisellä laivalla. Kiitos. Milu, nyt satamaan. Tuossahan karabudjan onkin. Milu, varo! Oihan nenä mä missasin. Se oli hyvin lähellä, Milu. Jos en olisi katsellut lokkeja, olisimme jääneet tuon taakan. Mites täällä tapahtuu? Vaijeri petti. Olemme menossa kyselemään sitä hukkunasta merimiehestä. Minä tulen mukaan. Aiotteko viipyä kauankin? Korkeintaan 30 minuuttia. He tulevat laivaan. Sinä huolehdit Tintistä ja minä otan selville, mitä nuo kaksi haluavat. Tintti ei saa palata laivasta. Luota minuun, pomo. Nähdään 30 minuutin kuluttua. Se sopii. Päivää, perämies. Haluaisimme hieman kysellä sitä hukkuneesta miehistönne jäsenestä. Jaa. Voimme mennä hyttiini puhumaan. Sillä aikaa minä kiertelin laivassa katselemassa hieman ympärilleni. Mutta en ehtinyt nähdä paljoakaan, kun yhtäkkiä silmissäni pimeni. Olin saanut iskun päähäni. Hän oli siis juovuksissa satama-altaaseen pudotessaan. Kuulostaa luonnolliselta. Kuulostaa luonnottomalta. Siis tarkoitan tavalta kuolla. Anteeksi, perämies, homma oli soitettu. Hyvä. Minä tulen aivan kohta. Älkää antako meidän häiritä. Mekin olemme juuri lähdössä. Kiitoksia teille, perämies. Autan mielelläni virkakuntaa. Se nuori mies käski sanoa terveisiä, että hän menee maihin ennen teitä. Oli kuulemma kiireitä. Tintti siis. No, mikäpä siinä. Näkemiin vaan. Varokaa portaita. Kyllä, kyllä. Kauankohan minä olin täyttömänä? Minut on sidottu. Missähän minä olen? Vaikuttaa jonkinlaiselta varastolta. Joku tulee. Kuinka kauan aiotte jatkaa tätä mautonta pilaa? Se riippuu monesta eri seikasta. Olisikohan mahdollista tietää miksi? Älä näyttele tyhmää, se ei auta yhtään. Tiedät itse aivan hyvin, miksi. Häipyivät. Milu, oletko sinäkin täällä? Hei, kuulitko? Olemme lähdössä jonnekin. Tänne emme voi jäädä homehtumaan. Milu, pure köydet poikki, niin näytä menolle kontille. Hei, pomo. Johtajalta tuli sähke. Anna tänne. Te joutaa meren pohjaan. Ja kun lähetin sille juuri ruokaa. No, olkoon se viimeinen ateria. Meillä on köysiä ja lyijyä painoksi. Homma on kohta hoidettu. Joo, pomo. Se oli kiltisti tehty, kun toitte ruokaa. Mutta enhän minä kädet sidottuna voi syödä. Okei. Mä avaan vähän näitä köysiä. Mut älä yritä mitään tai mä pamautan. Se on varmasti silleen. Jaha. On tullut aika upottaa vanki meren pohjaan. Mitä? Isutko sinä täällä sidottuna? Kuinka joku voi olla noin torvi? On piti avata sen köysiä ihan pikkusen vaan, että se pystyi syömään. Mut se tempäskin mua kuonoon.
Onneksi olkoon, Mäntti. Voit varautua toiseen tempasun, kun perämies saa kuulla tästä. Senkin tupla ääliö! Kuinka me nyt voimme sen hukuttaa? Sillä on nyt se asekki. Jaa. Nyt on työnnettävä laatikoita oven eteen, että eivät pääse sisälle ihan miten sattuu. Toivottavasti näissä on jotain syötävää, että pärjätään ainakin jonkin aikaa. Täällähän on säilykkeitä, hei! Nehän ovat samanlaisia, joita me olemme etsineet. Onkohan näissä muissakin laatikoissa samaa tavaraa? Hei, Milu, tule katsomaan! Samppania! Sitä maistetaankin heti. Ole! Shhh! Eivät saa löytää meitä. Ei kannata avata ovea vielä. Voi vaikka ampua meitä. Parempi on taas sen olla nälässä. Siellä ei ole mitään syötävää. Niinhän sinä luulet. Tämähän on oopiumia. Me olemmekin törmänneet huumeiden salakuljettajiin. Hän oli oikeassa. Täällä ei ole mitään syötävää. Meidän on päästävä ulos täältä. Hei, venttiilit! Ei, mereen enää aio hypätä. Ja yläpuolella venttiilit ovat liian korkealla, että niihin ylettyisi. Nyt täytyy miettiä. Perämies, kapteeni tahtoo puhua kanssanne. Tietenkin en kyräkännissä. Kuulkaapas, perämies, on vähän hankala olo. Kurkussa tuntuu olevan hiekkapaperia, eikä miten olisi pullo viskiä. Mitäs se semmoinen on? Pitäähän kapteenille viskiä järjestää. Minä hoidan asian heti. Sinä Aljan, sinä olet minun ainoa todellinen ystävä, joka ymmärtää meikäläistä. Täytyyhän kapteenilla viskiä olla. Tulen aivan kohta takaisin, kapteeni. Niin kauan kuin se on tuolla tuulella, minä olen kapteeni tässä laivassa. Saa nähdä, onnistuuko tämä. Onneksi löysin laudan pätkiä ja köyttä. Nyt ei muuta kuin heitetään koko nippu yläpuolen venttiilistä sisään. 1, 2, 3! Hienoa suoraan sisään. Ja nyt köysi vain tiukalle. Ja sitten kiivetään köyttä pitkin yläpuolella olevaan hyttiin. Milu, kiipeä olkapäälle, niin lähdetään. Hei, siellä istuu joku mies ottamassa totia ja pelaamassa pastianssia. Hiljaa! Jos paljastatte meidät, niin pamahtaa. Mitä? Kuka te olette? Minut on kidnappattu tähän pahuksen lotjaan. Mitä lotjaan? Ettekö te tiedä, että minä olen kapteeni tässä laivassa ja minä voin tehdä teille ihan mitä haluan. Siis ihan mitä tahansa mieleeni juolahtaa. Kiitti vain kovasti. Olen juuri karannut oopiumvarastosta. Mitä oopiumvarastosta? Onko täällä huumeita täällä minun laivassani? Ettekö te sitten tiedä siitä? Oopiumia. Siihen hirmuiseen tulenpalavaan törkyyn minä en sekaannu. En ikinä. Mutta kuka se sitten on? Senhän täytyy olla Allan. Niin juuri sen täytyy olla Allan, perämieheni. Sen kutaleen on täytynyt vehkeillä minun selkäni takana. Nyt meidän on autettava toisiamme, kapteeni. Mutta silloin on oltava varovaisia pullon kanssa. Ajatelkaa nyt, kapteeni, mitä vanha äitinen sanoisi, jos tietäisi. Ajatelkaapa, jos hän näkisi teidät tuollaisen. Hän, minun vanha rakas äitini, hei. Minun vanha äiti, parkani. No niin, rauhoittukaa nyt, kapteeni. He ovat tulossa. Minä olen joutunut taas kiikkiin. Äkkiä piiloon. Mitäs tämä on olevinaan? Minun vanha äiti, parkani. Minä olen sika. Minä olen maailman suurin sika. Äiti, parkani. Ottakaapas nyt tästä ryyppy, kapteeni. Se menee ohitse. Ei, hän oli oikeassa. Kuka oli oikeassa?
Se nuori mies, joka äsken oli täällä. Mikä nuori mies? Ahaa. Laudan palasia ja köyttä. Alan ymmärtää. Se rääpäle on kivunut tänne venttiilin kautta, mutta kadonnut uudelleen. Jeppe, sinä jäät vahtiin tänne kapteeni hyttiin. Hyvä. Jos se kirattu nuuskia ilmaantuu vielä tänne, niin ei muuta kuin nirri pois. Joo. Tässä sinulle pistooli. Me menemme nyt ja murramme sen kirotun lastiruuman oven. Näetkö mitään? Ei se ainakaan täällä ole. Äkkiä takaisin ylös. Sinä senkin vedenpitävä tunari. Sinun piti vartioida, ettei se nuuskia pääse karkuun. Ja sinä annat käyttää ja kapuloida itsesi. Te käskitte vahtia ovea ja venttiiliä, pomo. Mutta ette sanonut mitään komerossa. Sinä imbesilli idiootti! En, kun minä olen matruusi, pomo. Pomo! Sähköstä on kolkattu ja sidottu! Terämies! Yksi pelastusveneistä puuttuu! No nyt olemme kaukana Karabudianista. Mutta... Kaukana olemme Espanjan rannikostakin. Kuules, nuori ystäväni, meidän on säästettävää voimiamme. Luku sinä ensin, niin jaksat sitten soutaa vuorostasi, kun minä lepäilen. Okei, tehdään. Ai taivas, että minua palentaa. Ja janottaa. Mutta pelastusveneessähän pitää olla jotain ruokaa ja juomaa. Katsotaan. Hei, täällähän on kokonainen pullorammia. Vaikka nyt ei oikein passaa ottaa. Ei, minä en ota. Korkeena varikin paha lämpimäkseni. Kylmä se tekikin hyvää. Ai vai, kuinka sepösti nuori ystäväni nukkuukaan. Ja sen hauvelimies. Mutta niitä varmaan paleltaa. Pikkuraukas. Minäpäs teen nuotion, että lämpenevät. Tehdäänpäs noista ailoista kokko. Kylläpä kohta tarkenevat. Hei, missä palaa? Airot! Oletko sinä hullu katkonut airot? Sinähän poltat meidät! Pois se sanko! Minä tein nuotion, ettei paleluta ja sinä nulikka meinaat sammuttaa nuotioni! Pois se sanko, sanon minä! Vene kaatuu! Nulikka! No niin. No niin. Tässä sitä nyt kökötetään pelastusveneköylillä. Mitä minä olen tehnyt? Anna anteeksi. Mutta kun minä löysin sattumalta pullon rommia. Ja siitähän meille iso jo alkoi. Siitä sinun rommistasi. Hei. Hei, katsokaa! Vesitaso! Nyt on vain saatava se huomaamaan meidät. Heilutetaan käsiämme, kapteeni! Ahoi! Laiva! Ahoi! Näetkö koneen kansallisuustunnuksen, kapteeni? CN! Se on marokkolainen! Varokaa, kapteeni! Roistot! Liskiäiset! Se tulee takaisin! Veteen, kapteeni! Veteen taakse! Yritän osua siihen pistolilla. Täysosuma! Ne juikaleet joutuvat laskeutumaan. Varmaankin osui moottoriin. Kapteeni, yritän uida veden alla lentokoneen toiselle puolelle. Et ikinä onnistu.
Fiksaina luoti. Sen täytyy osua sytytysjohtoon. Mutta tämä on pian korjattu. Vieläkö se kestää kauan? Kiristän vain tämän motterin. Kädet ylös! Ei mitään tyhmyyksiä! Mitä? Kapteeni, ota köysiä sidonne. Joo. Kunhan ensin onnistun kipuamaan tälle turskatin panttoonille. Vaikka eikä olisi parempi heittää nuo limaskat suoraan mereen. Me emme ole murhaajia, kapteeni. Sidomme ne ja sitten koneeseen. Kuka antoi tehtäväksenne ampua meitä? Sen sinä varmaan haluaisit tietää, mutta etpähän saa. Kuten haluatte. Selvittäköön poliisi sen asian. Osaatko sinä tosiaan lentää tällaista härveliä, Tinkki? Se nähdään kohta. Oletko varma, että Espanjan rannikko on tuossa suunnassa, kapteeni? No kun ei näy mitään muuta kuin tuota lemmon rajuilmaa. Tästä ei ikinä selvitä hengissä. Tappas vaipunna viskiä. Eihän tässä näe suunnistaa tällaisessa säässä. Kuules, Tintti, nyt on minun vuoroni ohjata. Pistetään vähän lanttalia tähän hommaan. Ei nyt, kapteeni. Minä tahdon ohjata nyt. Päästäkää irti sauvasta, kapteeni. Onneksi sain koneen oikaistua. Minä tahdon ohjata nyt. Ai. Siinä sinulle vähän lentolupakirjaa, nulikka. Oh, minun pääni. Mitä nyt? Me syöksymme maahan! Täytyy yrittää oikaista kone syöksystä! Se oli täpärällä. Ja nyt ulos koneesta ja nopeasti! Mutta missä ovat ne kaksi lentäjää? Ne ovat vielä koneessa! Kapteeni, minä haen heidät! Kunhan Tintti ei vaan jäisi tuonne savuun. Tässä on ensimmäinen. Viekää mies vähän kauemmaksi, niin haen toisen. No niin, kapteeni. Oletko varma, että tämä on Espanja? Kyllä, tämän ainakin pitäisi olla. Onpa Milu löytänyt mahtavan luun. Mennään katsomaan. Täällähän on kokonainen kamelin luuranko. Mutta, anteeksi jos sanon, mutta onkohan Espanjassa kameleita? Kapteeni, me olemme Saharassa. Saharassa? Keskellä Afrikkaa, autiomaassa! Ja silloinhan tuo kameli on kuollut. Janoon! Kuulostaa houkuttelevalta vai kuinka? Mutta kapteeni, mitä nyt? Hän pyörtyi. Kapteeni! Kapteeni! Saitteko auringonpistoksen? Janon maa. Oi, tämä on Janon maa. Nyt meidän on ryhdistäyttävä, kapteeni. Vielä eivät meidän luumme loju hiekassa. Janon maa. Voi meitä piruparkoja. Janon maa. Missäs vangit ovat? Ahaa, ovat karanneet. Köydet varmaankin palvelevat poikki ovat päässeet livistämään. No, turha heitä on lähteä etsimäänkään. Janon maa! Oh, Janon maa. Meidän on lähdettävä. Toivottavasti osumme jollekin keitaalle. Vettä! Minä en jaksa pitemmälle. Levätkää hetki siinä hiekkadyynin varjossa. Tintti, missä sinä olet? Vettä! Minulla on saatava vettä! Ei ole muuta kuin hiekkaa horisonttiin asti. Minun on jaksottava, löydettävä vettä! Hei! Tuollahan on vettä, kokonainen järvi. Kapteeni, se on vain kangastus. Ei, kun vettä! Kapteeni sukesi suoraan hiekkaan. Kapteeni, minähän sanoin, että se oli kangastus. Mutta minä näin järven. Ihan selvästi. Minä en jaksa enää. Meidän on levättävä. Siitä, mitä sitten tapahtui, ei minulla ole minkäänlaista muistikuvaa. Kuumuudesta ja väsymyksestä johtuen olimme varmaankin pyörtyneet. Heräsin hirvittävään painajaiseen. Kapteeni luuli minua suureksi viinipulloksi ja oli juuri survaisemassa korkkiruuvia päähäni, kun heräsin omaan huutoni.
En ollut enää aavikon helteessä, vaan makasin vuoteella jossakin huoneessa. Ja sitten huoneeseen saapastelee arabi patruuna vyöt ristissä rinnan yli. Te huusitte. Näin hirvittävää painajaista. Mutta missä minä olen? Mitä on tapahtunut? Seuratkaa minua, vien teidät luutnantin luo. Näyttää siltä, kuin tämä olisi jonkinlainen aavikkolinnoitus. Luutnantti, täällä olisi se nuori muukalainen. Hyvä. Näytte piristyneen. Olen luutnantti Delcour, Afgaarin linnoituksen päällikkö. Minä olen Tintti. Mutta miten minä olen joutunut tänne? Eilen havaittiin outo savupatsas autiomaassa ja arvelimme sen olevan jonkun alassyöksyneen lentokoneen aiheuttaman. Lähetin partion paikalle ja he löysivät teidät tajuttomina autiomaasta. Sittenhän kapteenikin on pelastettu. Kyllä. Tuollahan hän tuleekin. Tulkaa sisään, kapteeni. Ahmed, tuo meille juotavaa. Me teemme aika rajun pakkolaskun. Sopiko herroille lasillinen? Minä en käytä alkoholia. Entäs kapteeni? Joo, en minäkään käytä enää nykyisin. Meidän on kiittäminen teitä, luutnantti, että selvisimme hengissä autiomaasta. No siitä ei kannata puhua, mutta kertokaapa nyt hieman tarkemmin, miksi tulitte autiomaahan. Ja sitten on vuorossa uutiskatsaus. Viime vuorokausien aikana riehunut rajumyrsky on aiheuttanut useita vakavia onnettomuuksia meriliikenteessä. Höyrylaiva Tangan Jiikka upposi Vikon ulkopuolella ja Biskajan lahdella haaksi rikkoutui rahtialus Jupiter. Molemmissa tapauksissa onnistuttiin miehistöt pelastamaan. Lisäksi lähetti Espanjan rannikon läheisyydessä purjehtinut Karabudian niminen alus hätäsanoman. Paikalle kiirehtinyt rahtialus Benares ei onnistunut koko yön jatkuneista etsinöistä huolimatta löytämään minkäänlaisia jäännöksiä Karabudian aluksesta. Sen pelätäänkin uponneen nopeasti, miehistön ehtimättä pelastusveneisiin. Tuo kuulostaa oudolta. Tuo on roska. Karabudian on vahvaseinäinen alus, joka ei kerta kaikkiaan voi upota niin nopeasti, etteikö miehistö ehtisi pelastusveneisiin. Kuule, Stintti, minä en nyt harvinaista kyllä ymmärrä yhtään mitään. En minäkään. Luutnantti. Niin? Onko minkäänlaista mahdollisuutta päästä lähtemään täältä jo tänään? Meidän olisi ehdittävä rannikolle niin nopeasti kuin mahdollista. Se järjestyy. Annan teille kamelit ja pari opasta. Sen pitäisi riittää, sillä tällä seudulla on viime aikoina ollut hyvin rauhallista. Ja niinpä lähti 4 kamelia erämaahan Afgarin linnakkeesta, ennen kuin oli kulunut 3 tuntia. Kapteeni Haddock ja minä olimme pukeutuneet valkoisiin turbaaneihin, jotka suojasivat meitä auringolta ja hiekkamyrskyltä. Koko yön keinuivat kamelit matkaten laajaa erämaata. Aamu tuli täysin yllättäen. Aurinko nousi suoraan horisontista ja yhtäkkiä vain oli valoisaa. Meidän olisi ollut hyvä tietää, mitä tapahtui luutnantin linnakkeessa. Kiireellinen sä, herra luutnantti. Kiitos. Erittäin kiireellinen, stop. TO 1026 SC, stop. Parisenkymmentä berberiä havaittu Imminin suunnassa Kefheerin lähteiden paikkeilla, stop. Lähettäkää partio, stop. Voihan pahus. Tintti tovereineen kulkee juuri Kefheerin lähteiden ohi. Vaikuttaa uhkaavalta. Minun on pakko lähettää sinne vahvistettu partio. Ahmed, kutsu kaikki aliupseerit tänne. Ja. Muuten, Ahmed, otitko sinä ne pullot, jotka eilen jäivät tuohon pöydälle? Minä en ole koskenut pulloihin, luutantti. No, nyt on huolehdittava siitä, että ystävämme saavat apua niin pian kuin mahdollista. Tullaankohan tässä koskaan niille kaivoille? No, onneksi otin mukaan niin ne pullot, jotka se luutnantti jätti tarjottimelle. Meidänhän ne oikeastaan ovat, sillä olisimmehan me voineet juoda ne jo eilen. Oli järkevää Tintiltä, että hänkin kieltäytyi. Ovat suuremmassa tarpeessa tässä syntisessä kuumuudessa. Jättäydynkin vähän muista jälkeen, että voin ottaa pienet jumpsaukset. Turha näyttää sitä muille. Mitä? Kuka tulenpahava verobyrokraatti ampui pullon hajalle? Mörmärit! Dyynien taakse suojaan! Ja luutnantin mukaan täällä piti olla täysin rauhallista. Beduinit, barbaarit, teenlitkijät! Tämä minä vielä kostan teille! Onneksi toinen pullo on vielä. Vaikka
antaa pieni rohkaisu. Oh, siitä vaan retkut! Tulkaa! Nyt on kapteeni Haddock elämänsä kunnossa ottamaan teidät riimijät vastaan! Joku niistä tuntuu ottaneen minut maalitaulukseen. Ja, on tuo tuolla. Lähetetäänpä pienet terveiset. Jep, eiköhän räiskiminen lopu. Ammu sen kiväärin piippuun. Ne ampuivat toisenkin pullon säpäleiksi. Ei juman kautta, nyt riitti. Kosto, kosto teille, rättiäiset! Pysykää paikallanne, kapteeni. Te tulen palaavat aavikko, rotat tämän, minä kostan. Matalana, kapteeni, matalana! Tapatatte itsenne! Retkut, bulvaanit, kierrosilmät, taatelin tallaaja, vandaalit, lammakuonot, tuulihousut! Ei voi olla totta! Kapteeni ryntää tuolla tavoin niitä kohti, eivätkä ne osu häneen. Täytyy olla joku suojelusenkeli vain tuollaisia kapteeni kaltaisia varten. Sikakuonolaiset, messinkikauppiat, kiljukaulat, letkukärsät! Ihmeellistä, ne pakenevat häntä! Ja pysykääkin poissa, taikka minä! Bravo, kapteeni! Mahtavasti tehty! Nyt tiedän, miten tuollaisia on kohdeltava. Rahkeutta rintaa ja julmuutta pintaa. Mutta tuollahan tuleekin luutnantti apujoukkojen kanssa. Enkö se ollutkaan minä, jota ne pelästyivät? Tulimme viime hetkellä, vai kuinka? Kuin tilauksesta, mutta kuinka te tiesitte? Saimme sähkeen, jossa varoitettiin berberien olevan liikkeellä. Taitaa olla varminta pitää silmänsä auki loppumatkasta. Onko tästä Bakhariin vielä pitkäkin matka? Parin päivän matka. Saatamme teitä jonkin matkaa varmuuden vuoksi. Aivan kuin olisi tullut toiselle planeetalle. Mikään ei ole kuin kotona. Kapteeni, nyt meidän on mentävä suoraan satamaan ja yritettävä ottaa selvää Karabudjelista. Just niin. Katsokaa, kapteeni. Se on hän! Äkkiä perään! Tintti! Mihin sinä? Tarkkana, jos meinaa pysyä ruorissa. Pois tieltä senkin, märssymoskiitot! Hei, mihin Tintti hävisi? Se oli Karabudjelin perämies, mutta minne hän katosi? Täytyy livahtaa jollekin kujalle, mutta mille? Varminta etsiä ensiksi kapteeni, etten hukkaa häntäkin. Kapteeni on varmaan mennyt satamaan. Ja satamaanhan kapteeni oli mennyt. Kiusaus ottaa yksi lasillinen satama kapakassa kasvoi liian suureksi. Ja silloin... Nyt olisimme mentävän sen satamahka kapteenin juttu sille. Hei, sutiparta, minä maksan. 15 frangia. Hetkinen. Mutta missä minun lompakko? Poliisi! Minä tarkoitan, nämä setelin nakertajat ovat varastaneet minun lompakkoni. Mitäs täällä tapahtuu? Minut on varastettu. Ei siis minua, vaan minun lompakkoni. Ottakaa varastetin kiinni. Tuollahan teidän lompakkoni on lattialla. Ja nyt lopettakaa ulvontanne. Tai me tiedämme paikan, missä ette voi lompakkoanne mukaan. Selvä on, herra amiraali poliisi. Minä tästä lähdenkin satamakapteenin luo. Mä olin nuori jummanne. Mutta tuohan on Karabudjan tuo laiva. Poliisi! Mitä nyt taas? Tuo laiva tuossa ei ole mikään muu kuin Karabudjan. Pidättäkää se, sinä on lastina oopiumia ja sen perämies on täysiverinen konna. Jaa, se olettekin te. Tuttu mies! Nyt ei enää annetakaan miehen hölmöllä lisää. Tulkaapas mukaan. Mutta tuo laiva on Karabudjan oopiumi lastissa oleva uponneeksi ilmoitettu minun laivani. Joo, mehän sen hoidamme, mutta vasta huomenna. Tullaanpas nyt kiltisti mukaan. Mutta se on Karabudjan! Mutta tuohan on kapteeni Haddock. Täytyy varoittaa perämiestä. Halo? Oletko varma, että se tunnisti laivan? Hyvä. Ei mitään hätää sitten. Ne pitävät sen puheita vain juoposönkkäyksenä. Okei, minä tulen. Kapteenia ei löytynyt satamasta. Ei edes seuraavana aamuna. Aloin huolestua ja menin poliisiasemalle. Joo. Se oli se kaveri, joka tultiin tänne eilen illalla. Oli juopotellut ja möykännyt kuin pahin huligaani. Hyvin raskaasti oli juopotellut. Sillä puhui aivan sekaavia vielä aamulla.
päästimme hänet juuri äsken. Tavoitatte varmaan hänet, sillä hän sanoi menevänsä satamakapteenin toimistoon. Juu, hyvin raskaasti oli. Kiitos, kiitos. Tuollahan kapteeni onkin. Hei, mitäs nyt? Roistothan raahavat kapteenia tuohon varastoon. Seis! Seis! Ovi on lukittu sisäpuolelta. No nyt se aines. Ne sulhovat kapteenin tuohon autoon. Nyt on löydettävä taksi. Ne eivät saa päästä karkuun. Taksi! Seuratkaa tuota autoa ja nyt on kiire. Asemalle, kiitos. Nuori mies, voisitteko ystävällisesti poistua autosta? Olin nimittäin tässä ensin. Minä olin taksissa ensin. Kuulkaapas, en suostu kidastelemaan kaiken maailman lorjuksien kanssa. Minun on ehdittävä junalle, joten olkaa hyvä, häipykää. Minun on ehdittävä sairaalaan, sillä tämä vesikauhuinen koira puraisi minua ja enkä halua menettää aikaa. Herra, palatko! Apua! No päästiinpähän siitä eroon. Ja sitten nopeasti sen auton perään. Minkä auton? Ei voi olla totta. Se on kadonnut. Nyt ei ole muuta mahdollisuutta kuin löytää Karabudjanin perämies. Mutta ensiksi on naamiuduttava paikkakuntalaiseksi, ettei herätä turhaa uteliaisuutta. Ei voi olla totta! DuPont ja DuPont arabialaisiksi naamioituneina. Hyvää päivää! Tintti, te olette hengissä? Me jo luulimme teidän olevan kuollut mies. Sanoisin samaa, mutta lisäisin, että kuinka tunsitte meiltä, vaikka olemme naamioituneita. Mitä siellä Karabudjanilla oikein tapahtui? Saimme sähkeenne. Tämä on Tintti. Olen vankina Karabudjanilla. Poistun laivasta lastina oopiumia. Siksi lensimme tänne Bakhariin, jonne Karabudjanin oli määrä saapua. Nythän laiva on kuitenkin uponnut, että se siitä. Mutta oliko siellä todellakin lastina oopiumia? Se on täysin totta. Oopiumi oli pakattu rapusäilykepurkkeihin, joissa oli keltaisessa etiketissä punainen rapu. Mutta mehän näimme sellaisen purkin siellä kaupassa, mistä ostimme nämä valepuvut. Mennään sinne! Tämä puoti se oli! Mitä herroille saisi olla? Teillä oli äsken tuossa pöydällä rapupurkki, mutta nyt se on poissa. Niin on. Minne olette kätkenyt sen rapupurkin, joka äsken täällä käydessämme oli tuossa pöydällä? Pari se tuonne kaappiin. Samanlainen etiketti. Olisitteko ystävällinen ja avaisitte sen? Tässä purkissa on vain rapua. Ja todella korkealaatuista. Mistä olette ostanut purkin? Muhammed Ben Alilta, tuosta kulman takaa. Mutta Karabudjanin lastiruuman purkeissa oli oppiumia. Omituista. Että sanoisi hyvin kummallista. Mennään käymään sen Muhammed Ben Alin luona. Katsokaa. Hylly täynnä rapupurkkeja. Hei, onko täällä ketään? Voisimmekohan vilkaista takahuoneeseen? Vaikka emme voisikaan, niin sen me teemme. Mitäs te täältä haette? Etsimme kaupan omistajaa. Se olen minä. Mitä te haluatte? Voisitteko ystävällisesti kertoa, kuka toimittaa teille noita korkealaatuisia rapusäilykkeitä, joita teillä on myytävänä? Hän on Omar Ben Salad. Bakharin suurin kauppias ja siinä samalla Bakharin rikkain mies. Hänelle Allah on suonut kaikkea hyvää mahtavan palatsin, uljaita ratsuja, autoja, valtavat maa-alueet. Ja sitten hänellä on myös lentävä kone. Lentävä konekin? Niin. Kiitoksia teille, hyvä mies. Näkemiin! Näkemiin! Että omasta puolestanikin toivottaisin sitä samaa. Jos te kaksi voisitte hyvin hienovaraisesti ottaa selvää tästä Omar Ben Saladista. Esimerkiksi hänen lentokoneensa tunnuksesta. Mutta haluaisin painottaa sanaa hyvin hienovaraisesti. Tietenkin te voitte luottaa meihin. Otamme selvää asiasta, mutta kaarrellen kuin varjo öisellä taivaalla, siis yhtä huomaamattomasti. Etten sanoisi, kuin öisellä taivaalla kaartelevan varjon varjo. Näkemiin sitten. Ettemme sanoisi. Näkemiin! Minun oli ensimmäiseksi hankittava asu, jossa minua ei tunnettaisi.
Onnistuin hankkimaan itselleni sinisen arabiasun, valkoisen tekoparran ja mustat aurinkolasit. Istuuduin kujalle ja näyttelin kerjäläistä. Olin hyvin onnistunut naamioinnissani, sillä ihmiset antoivat minulle almuja ihan pyytämättä. Mies, jonka yritin löytää, kompastui kerjäläisen sauvaani. Ajatelkaa, hän yksinkertaisesti käveli pahki minuun. Arvatkaa, tuliko minulle kiire paeta paikalta. Hän olisi voinut vaikka tunnistaa minut, jos olisi viitsinyt vähäkään tarkemmin katsoa kerjäläistä, jonka sauvaan oli kompastunut. Mutta hän vain pudisteli vaatteensa ja meni sisään erästä ovesta. Tietenkin minä seurasin häntä, valmiina olemaan kerjäläinen, jos olisin törmännyt kehenkään. Ja minä törmäsin. Mitä sinä täällä norkoilet? Pyydä vain pientä ruokua sokealle vanhukselle. Allah tulee palkitsemaan armeliaisuutenne. Ala vetää! Täältä ei tipu sinulle lanti lanttia. Häivy äkkiä rahjus tai minä! Olipas hän vihainen. Huono omatunto varmaan tekee monesta tuollaisen. Mutta minne Milou katosi? Jäikö se tuonne sisälle? Tuo minun lammaspaistini takaisin senkin varastelevan rakiretalle. Kunhan minä saan sinut käsiini. Sieltähän Milou juokseekin iso paisti hampaissaan. Kiitos Milou, että verit vahdin huomioon kuoleesi. Nyt voinkin mennä sisään. Onko Allan jo tullut? Tuli ihan äsken. Ne tulevat tänne. Varminta piiloutua kellariin. Minä menen kellariin hänen luokseen. Hän tulee tänne. Äkkiä tuon tynnyrin taakse piiloon. Mihin hän katosi? Täällä ei näytä olevan minkäänlaista uloskäytävää, mutta mies katosi kuin maan nielaisemana. Siinä ovat kiveä, eikä ovea missään. Taivas, että sinä pelästyit minut, Milou. Vai siellä sinä olit syömässä saalistasi? Nyt et ainakaan tarvitse pitkään aikaa mitään ruokaa. Mutta mihin ihmeessä se kaveri hävisi? Mutta onhan täällä tosiaan suuria tynnyreitä. Niin hän voi kätkeytyä vaikka mitä. Vaikkapa salakäytävä. Tämä vaikuttaa oudolta. Tässähän on saranat. Täällähän se ovi onkin. Tynnyriin kätkettynä. Ei ihme, että me sitä huomanneet. Milou, täällä on käytävä, oven takana. Nyt me olemme oikeilla jäljillä, mutta meidän on oltava varovaisia. Milou, katso! Kokonainen varasto samanlaisia rapusäilykepurkkeja kuin Karabudjanilla. Sikakuonot, konnat, murhaajat! Huuda niin paljon kuin jaksat, kukaan ei sinua kuule. Viimeisen kerran, missä se kirottu tintti on? Tässä! Kädet ylös, jok ikinen! Vapauttakaa kapteeni köysistä! Sillä tavalla... Tintti, sinä olet mahtava! Anna minun halata sinua oikein karhurutistuksella! Kapteeni, varokaa! No, nyt minä pudotin pistoolini! Laa myöhäistä etsiä sitä, se on minulla! Ja nyt... Pakoli äkkiä, kapteeni! Miksi minun on aina mahdollittavaa? Tehty mikä tehty, kapteeni. Mutta nyt meidän on päästävä pakoon. Äkkiä tuonne. Herra jysäys. Viinivarasto. Ja umpikuja. Me olemme ansassa. Kapteeni, ottakaa hyllyltä pulloja. Pian nyt, kapteeni. Joo! Kapteeni, me pommitamme pullolla roistoja. Sillä lailla. Tässä teille palautuspulloja. Kapteeni, antaa mennä vain. Kanalia, rekuusit, rannalla ruikuttajat, ampulat reikiä tynnyreihin. Nyt ei ole aikaa ajatella maahan valuvaa viiniä. Mutta etkö Tintti tunne mahtavaa ajua? Ai rai. Tosiaan, tuo lattialle laitettava viinihän haittuu. Hei, tässä tulee ihan hiprakaa hajusta. Kohta olemme sotaumpi kauhia. Ralala, ralala, kurala, ralala. Ei kun laulataan, kapteeni Selti. Tuoksusi huumasi mun. Ovat juovuksissa. Juovuksissa? Ne umpitunnelissa, viinihöyryistä. No sitten ei muuta kuin käymme paimimassa heidät. Tulkaa seuraan, ollaan ystäviä. Hei, tuoksusi huu. Juhlat on loppu, nyt mennään. Hän oli maata monta nähnyt.
Mitä? Juhlatko loppu? Vastahan ne alkoivat! Rai, rai, rai! Pullo tänne ja nyt teidät paaperi! Halavatun rantarosvo tänne se pullo, retku, bussikuski, kätkale! Tässä sulle senkin kapina. Hyvä kapteeni! Anna pullos täällä pullo! Tippu liehumaan kapteeni! Ololani sotana kauhia! Hurraa! Ne on hulluja! Älä lyödä koskee! Kaurapuro spesialisti! Veden kanssa läträäjä! Ai! Anna niin olla! Juha, tehdään sovinto joukossa! Omar Ben Salad näyttää palaavan moskeijastaan. Mennäänkö tekemään tiedusteluja? Etten sanoisi. Hyvin hienovaraisia ja salaovelia kysymyksiä. Herrani, kaksi muukalaista haluaisi tavata teidät. Tuo heidät sisään. Herra Ben Salad, olemme tulleet luoksenne tehdäksemme hyvin hienovaraisia tiedusteluja. Etten sanoisi. Niin kuin varjot, siis huomaamattomia tiedusteluja teidän asioistanne. Minkälaisia tiedosteluja? Eräs Tintti-niminen herra väittää teidän harjoittavan huumekauppaa. Mutta tämä tiedustelu on, kuten toverini sanoi, ja etten itsekin sanoisi, hyvin luottamuksellinen ja hienovarainen. Kautta profeetan parran, te vääräuskoiset koirat. Uskallatteko te syyttää minua, Omar Ben Saladia, Allahin oikeauskoista palvelijaa, niin hirvittävästä rikoksesta? Ulos, koirat! Syntyköön sukuunne röhkiviä tyttölapsia! Ulos! Teillä ruoskitetaan teidät julkisesti! Kirjahylly tulee ulos seinästä! Se kolhaisi syyttömästi epäiltyä! Hirttämättömät kieltolain puolustajat! Patkulit, sönköt! Mutta tuohan on Tintti! Joulujuomaa tarjoa kunnon vähi, ennureikaverittö. Vai olet sinä, Tintti? Hyvä on. Nyt on koittanut viimeinen hetkesi. Hei, partner Jetsu. Ei saa osutella ketään pistoolilla. Nyt juhlitaan! Ai! Sehän se veitikallet partajat. On mut lampu katosta oma pää. Se valat siihen paikka. Kukas tuo partajamäni muuten on? Hän on oma repeti Salad. Me tiedustelimme häneltä hyvin kautta rantain asioita ja saimme selville, että hän on syytön. Omar Ben Salad? Juuri niin. Ja hänelle ovelia kysymyksiä tehtyä me saimme selville, että hän on todella syytön. Hänen kellarissa on laatikoittain oopiumilla täytettyjä rapupurkkeja. Ja katsokas, hänellä on kaulakoruna kultaiset ravusakset. Sen täytyy olla johtajan tunnuskuva. Taitaa olla parasta soittaa poliisille. Saanko poliisimestarille? Kiitos. Täällä puhuu mestari etsivä DuPont. Olemme juuri selvittäneet erittäin laajan huumeiden salakuljetuksen. Olemme juuri tällä hetkellä joukon päällikön asunnossa. Aivan oikein, Omar Ben Saladin asunnossa. Kuulkaas nyt! Omar Ben Salad on kaupunkimme arvostetun asukas, ja te väitätte... Aivan niin, poliisimestari. Voitte tulla noutamaan hänet. Odotamme teitä näkemiin. Kaikkea sitä joutuu tässä ammatissa näkemään. Omar Ben Salad, huumekauppias. Odotahan, rontti, et sinä pitkälle pötki. Ei voi olla totta. Te taas! Amiraali konstaapeli, pidättäkää tuo mies. Hän on pahoinpidellyt minua. Kuulkaas nyt, mies. Sehän olette te, joka myynnätte tuosteri. Bulvaani möykytti minua kalikalla tuolla kellarissa. Kohta tulee kalikkaa, jos ette heti katoa. Tuosta kiusan kappasta ei näytä sitten millään pääsevän eroon. Tervetuloa, herra konstaapeli. Tässä olisi itse pääkonna. Puketoituna. Paremminkin paketoituna. Saako mukaani pari miestä? Sillä tuolla alhaalla on vielä Karabudenin perämies, joka on pahin ja vaarallisin näistä kaikista. Lintu on näköjään lentänyt tiehensä. Hän yrittää varmaan päästä satamaan. Seuratkaa minua.
poliisi! Tuo mies varasti minun taksiveneeni! Häntä ei saa päästää karkuun! Onko täällä missään toista venettä? Ottakaa toinen taksiveneeni! Pääasia, että saatte sen varkaa kiikkiin! Me emme liiku mitenkään. Vaikka kaasu on aivan... Venehän ei ole irti laiturista! Sanoisin melkein, että olemme unohtaneet irroittaa kiinnityskäyden! No irroittakaa ne köydet sitten! Kuinka? No on kai teillä veitsi! Neinkö tämä katkaistaan? Sanoisin melkein, että noin! No päästiin vähän samalla turhasta painolastista. Tämä vene vaikuttaa nopeammalta. Minä saavutan häntä koko ajan. Mitäs nyt? Aivan kuin potkurin olisi tarttunut jotain. Kalaverkko. Pitis senkin nyt sattua. Otetaanpa kuitenkin se mukaan. Tiedä vaikka joku vaatisi siitä korvauksia, jos minä sen nyt heittäisin mereen. Liidoista. Veneesi on paljon hitaampi kuin tämä. Kohta olet kiikissä. Kun olin tavoittanut Royston veneen, huomasin, että on hyödyllistä korjata kaikki löytämänsä talteen, sillä ei koskaan tiedä, mitä milloinkin tarvitsee. Minä nimittäin tarvitsin sitä potkuriin tarttunutta verkkoa, kun tavoitin takaa ajettavani. Ohjattuani oman veneeni aivan hänen veneensä viereen, heitin sen verkon hänen päälleen ja siinä Roisto oli sievässä paketissa, kun olimme hetken neuvotelleet. Kun tulin takaisin satamalaiturille, eivät minua saaliineni odottaneet pelkästään kapteeni ja poliisit, vaan laiturilla seisoi myös eräs täysin outo herra. Olen Bunji Kiraki, Yokohaman rikospoliisista. Kapteeni Haddock vapautti minut juuri eräästä luolasta, jossa olin vangittuna. Minun piti tulla teidän luoksenne tuomaan erästä kirjettä. Siis teidät Roistot kidnappasivat asuntoni edestä? Aivan oikein. Minun piti varoittaa teitä siinä kirjeessä siitä, kuinka vaarallinen tämä huumejoukko oli. Tapasin nimittäin erään juopuneen merimiehen, joka kerskui, kuinka hän voisi järjestää uuppiumia kuinka paljon tahansa. Oliko se hän, joka hukkui? Aivan oikein. Hän näytti minulle tyhjää rapusäilykepurkkia, jonka kaltaisessa hänen piti toimittaa oopiumi minulle. Hänet siis raivattiin tieltä. Mutta entäs se paperilappu, jossa luki Karabudjanin nimi? Hän oli niin juovuksissa, että puhui epäselvästi, joten pyysin häntä kirjoittamaan laivan nimen, jolloin hän repäisi palasen etiketistä ja kirjoitti laivan nimen siihen, mutta vahingossa pistikin lapun omaan taskuunsa. Sitten on vuorossa uutiskatsaus. Tintin ansiosta on saatu pidätettyä maailmanlaajuinen huumeiden salakuljetusliiga, jonka johtajana kultasaksisena rapuna tunnettu mies paljastui arvostetuksi marokkolaiseksi liikemieheksi Omar Ben Saladiksi.